Joo, tuossa voisi kesällä tehdä jotta kalastusvideotakin tuossa käyvä. Tässä mulla on jotta uistimia kestämään. Rapala. Mikäs vittu tämä on? Mulla saapi vittu vaikka mitä. Mitäs tämä? Siinä on tuommoinen. Sitten on tämmönen, katsokaa. Tällä saapi ahvenia ja kaikkea auki. Näin. Minä se olen uistin, minä se olen semmonen saalistaja. Minä kun tulen näin, niin minä kuule syön kaikki. Minä se olen semmonen saalistaja. Jikiä. Vähän trollin munalta. Kaikilla trolleilla on tämmönen muna. Siksi ne huutelilla on sillä, kun niillä on tämmönen muna. Lerpukka. Ei sillä oikein mitään sua aikaa. Tiellä on. Tuolla on jotte. Tiellä on. Tämä on tappopeli. Tällä on saanut vittu vaikka mitään. Tuossa. Tällä sitä kuule tuota kaasikosta vedellään kuule haakia. Joku kysyi kerran, että mikä ison kala, mikä on saanut, niin se on niin iso saatana, että kuule koko kanot, kyllä se vei koko kanotin mennessä mukaan. Piti tota niin hypätä sieltä kanotista pois, kun koko helvetin kanotti meni järve pohjaan. Ne meni saatana mummot ja vaarit ja kaikki kuule meren pohjaan pelkille, kun oli semmonen haaki saatana. Täällä on sitten tämmösiä. Siellä on sitä jotta tämmösiä tarvikkeita vittu. Ei tässä nyt mitään ihmeitä oo, mutta enpä minä tarvii tämän kummasempia nyt. Näillä minä käyn kalalla ja jos ei tule mitään, niin sitten ei tule. Epolalle ja Humpsukalle terveisiä. Humpsukka on muuten kaikkien aikojen, niin minun kanavallani niin kaikkien aikojen kommentoija, että ylivoimaisesti eniten on kommentoinut noihin minun videoni Humpsukka. Ja alusta lähti. Ihan alusta lähti. Siitä voi sanoa noista Humpsukasta, että se on semmonen tosi seuraaja ollut. Että ja Humpsukka ei oo mikään tosikko. Minä olen joskus Humpsukan tainnut pannia Tainit chatistakin joskus. Niin ei se välitä. Mutta sittenhän on näitä niin sanottuja faneja. Ne minua naurattaa eniten, niin ensin ne ylistää sinua. Ja pari videota eteenpäin ne sanoo, että sä nyt menit liian pitkälle. Ja Unsub, nyt menit liian pitkälle. Niin niin mitäs monella semmoset on? Mitäs monella semmoset, jos se mieli muuttuukin sitten yhtäkkiä? Ensin ylistettä ja kohta haakuttaa. Että ei se tämmöset, niin katon mitään fani hommia on. Se on sinällä ihan jännä ilmiö, että niitä on ollut muutamia semmosia, että ne on ylistänyt ensin. Ja alusta sanotaan, että ne on alusta tullut mukkeen, ne on ylistänyt ensin. Ja sitten yhtä äkkiä, niin kun salamakirkkaita taivalta, niin semmonen hirmu katkeruus on tullut. No yhtäkkiä se on ollut hirmu katkeria puhumaan ja oikein paistanut läpi semmonen katkeruus ja juttu ja sitten ne on pitänyt pannia vittu. Vois tehdä semmosen oikeesta. Kohta mulla taattaa 500 pannia olla täällä, niin 500 pannia spesiaali. On se tässä mitään joutunut porukkata potkimaan kanavalta pois. Aatellaan tässä 500. No ei se loppu, jos aatellaan niin 10 kuukautta paljon on se 500 pannia, tai en minä tiedä. Mutta minä kyllä siivoin sitä kanavata kyllä. Minä kyllä siivoin sen kanava, että jos ajatellaan, että minäkään en ole siitä panneja laittanut, niin siellähän on sillä saatana kommenttiosiossa ihan täys kaosa aina. Niin kuin joilla tupetteilla on niillä ja näitä, että siellä se on kaikki räkyyttä, niin
Ei muuta kuin kylmän viilisten ensimmäinen poikittainen sananen panni heti päälle. Kuuntelijoihin tarkoitushan on just se, että sinä jäät sinne, että sinä jäisit sinne niihin kanssa lässyttämään. Alussahan minä vähän sorrun siihen, että minä jään niihin kanssa inttämään sinne ja lässyttämään, mutta se on niihin periaate, se on niihin niinku tarkoitus, että sinä jäät niihin kanssa, jäisit niihin kanssa sinne juttelemaan ja inttämään ja näin. Mutta heti kun ensimmäinen tullut, niin heti panni. Silloin ei tarvii lässyttää, se loppu se lässytys siihen perkele. Tosiaan 10. päivä kesäkuuta sitten niin on pottukoirakanava täyttää 1 vuoden. Se kanava, itse asiassa kanava on perustettu vähän aikaisemmin, mutta ensimmäinen video on laattu 10. päivä kesäkuuta. Eli 10. päivä kesäkuuta. 10. päivä kesäkuuta mennään syntymään pottukoirakanavan synttärit ja keksitään jotain kivaa, leikkejä ja ilmapalloja ja pillua ja pimpsan nuolintakilpailuja ja tämmösiä. Ja kiitos niille, jotka ottaa tämän koko 10 kuukautta ollut mukana. Sitten alkaa 10. kesäkuuta, niin sitten alkaa second season. Sitten alkaa second season pottukoiran kanavalla. Toinen tuotantokausi. Tulet yllättymään. Toisena tuotantokautena tulee tapahtumaan hurjia käänteitä. Coming soon. In summer. Second season. Potato Channel second season. Starts in summer. Are you ready? Fucking create. Kokkelkepä semmoista asennetta kuin pikajuna. Tämä naisen pitää sinne muuta ihan suorana. Jalat olla yhdessä näin. Ja sitten tuosta niin, tuosta vain pippeliä, sitten sitä välistä pimppaa, niin koettakaa semmoista asentoa. Minkä takia se on pikajuna, niin se on sen takia, että siitä asennosta nimittäin pystyy paakuttamaan ja kovasti. Se on halleluja. Semmoisen paineen sinne pilluun, että se akka räjähtää, vittu. Se räjähtää, vittu se ei kuule. Minä muistan, kun yksi akka kysyi, että mikä asento se tämä on, niin kohta huuti, kun saatana sikaa, jota olisi teurastettu. Mutta tämä on tämmönen juttu tämän. Nyt toukokuun ajan erikoistarjous. Pottukoira voipi nuolla juuri sinun häpyhuulia. Mä oon toukokuun. Pottunuolee.häpyhuulia.com. Älä ohita tätä tarjousta. Lähetettä vielä laavantaa terveiset, niin Nykortin Petrille ja Bratwurstille ja koko ryhmälle sinne. Pojathan on keekalla siellä Rukalla. Rukalla tänne ja ketkä sielläpä on, niin menkihän kahtomaan Petrin keekkoja. Bratwurstihan se todennäköisesti taas munasilla lavalla heilu, että Bratwursti on hieno mies. Se on mies. Tämä kivi on nettivihaajat ja trollit. Ja minä on tuo tiiliseen. Oho.